tossa suunnassa aika tärkeet. Ja snokkaus. Tome kertoo sitä lisää ilman edessä. Talvella tulee lunta. Ei sitä voi estää. Tavallaan se on hyvä. Snokkas ja skeittaus on lautalajeja. Suomessa surffaus ei ole niin tunnettu laji. Koska ei oo aaltoja niin kuin Pohjois-Amerikassa. Jossa voitetaan myös amerikkalaiset. Niille joo. Eurosopperi. Eurosopperi lyhenne on ES. Se on suomalaisten skede-juoma. Se sopii myös loukkaukseen. Ja herätykseen. Paremmin kuin herätyskello. Tone yksi räppi on kova. Toivottavasti ikikändintissä tätä rappia. Tone yksi kirjoittaa sanaa biittikin aika hyvä. Siksi me räpätään tähän rutisoalamme. Rutis on lyhenne Rutopintas Coca-Cola, joka keksi yksi tyyppi meidän koulussa. Ei sitten enempää. Rutis taas loppukaupasta, ei sitä tarvitaan. Nyt ei enää rutiksesta räpätä, sekä ei voi nääskokeeseen edes pännetä. Toisin kuin Eesan kanssa voi myös räpätä. Se on Jussin lempi juo. Ja Tomettin voisi juoda vaikka unissaan. Jussinpas sopaa uhanes kaiuttimet taas. Kuuluren läppii, aamuvolumet toppii. Aamulla Tome tulee kuuntelemaan Jussille räppiä räppiä. ES sopis loukkaukseen. Ja herätykseen. Paremmin kuin herätyskello. Ees on superjuoma. Sit juo kaikki lapset vanhuksiin. Tomet ja Jussit ja Matet ja kaikki. Äläkä unohda pikkuhenkka, äläkä jannevaksi ei ju ES. Se juo vaan jotain monsteria, se on paha ja 2 euroa. ES tää rodeo parempaa. Ees on halvempaa, mutta paljon parempaa. Me ollaan Eurosopper Kings, me ollaan porkkarypävää. Eikä heitetä rähinää. Eikä pärinää, lähtöset jö. Parkasuille kesät asutaan. Siis kesän jälkeen taas suunnikoulussa saa. Eikä päästä nippusyskettämään. Kun pitää lähtyykkä ja kokeesti pätetään. Mukana tietty ES. ES niiden kommerkki tärsiä, vaikka myös. Jokainen halkee oma